No moi, Jouni täällä taas. Ne sano mulle, että mä en saa ottaa sitä. Avaappa nyt. Oon mä kokeillut niille puhua, mutta ei inota mua vakavasti. Saat nyt sitten sen tatuoinnin. Ereittäkään ota mua vakavasti. Ja se edes huomaa mua. No se on semmonen nätti ja hyvä koulussa ja silloin aina ponnari ja se tuoksuu mansikaa. Tämä ei tunnu mikään auttavan. Anteeksi. No mitä mun nyt pitää tehdä? Terve. No mitä nyt? Mitä nyt? No mitäs nyt? Kiitti. Jouni! Nyt se ovi auki ja heti, Jouni! Äitis palentuu täällä nyt, Jouni! Nyt se ovi auki, Jouni!